Hei, jes. Toivottavasti siellä näkyy ja kuuluu ihan hyvin. Ihkaskaa, jos ei, mutta jos kaikki hyvin, niin aloitellaan sieltä, tullaan sinne matolle istumaan ja sieltä hiljalleen liikenteeseen tullaan istuu, suoristetaan sieltä selkä ja laitetaan kädet tuohon polvien päälle, suljetaan silmät pieneksi hetkeksi ja rentoutetaan olkapäät, hengitellään syvään ja tämä on pieni hiljentyminen, läsnäolo, harjoitus tähän alkuun muutama minuutti. Oikein syviä hengityksiä nenän kautta sisään ja ulos. Ees availlaan sieltä sitten pikkuhiljaa silmiä. Täällä mulla on tänään vähän erilaiset olosuhteet kuin nykyisin, kun linnut laulaa ja lentokoneet lentää ja vähän taustamelua, mutta eiköhän tästä selvitä. Lähdetään sieltä vähän liikuttaa kroppaa, sitten lähdetään päätä kallistelee edestä taakse. Uloshengityksellä pää kallistuu taakse. Anteeksi, sisähengityksellä pää taakse, uloshengityksellä alas. Sisäänpää ylös, katse kohti taivasta tai kattoo. Uloshengityksellä leukaa rintaan. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Hyvä. Sitten sivulta sivulle. Pikku venytykset sinne niskaan sivulle. Hyvä. Nostetaan sieltä sisähengityksellä sivukautta kädet ylös kohti kattoa tai taivasta. Uloshengityksellä sieltä tuodaan kädet alas ja kierretään vasemmalle. Katse sieltä vasemman olkapää yli takaviistoon. Ja sieltä sisäänhengitys. Kädet ylös. Uloshengityksellä kierretään oikealle. Ja sisäänhengityksellä nosta kädet ylös. Katse eteen. Tämä on tuolta kevyet sivutaivutukset, vaikka ensin vasemmalle, oikea käsi pää yli sinne vasemmalle sivulle. Venytetään tuolta oikeata kylkeen. Sieltä sisäänhengityksellä ylös ja uloshengityksellä toiselle puolelle oikealle.
Hyvä. Ja sieltä vapauttele itse pikkuhiljaa. Otetaan tuolta pieniä kiertoja vielä lantiosta. Ja sitten toiseen suuntaan. Hyvä. No ja pikkasen käsillä taakse, ota jalat koukussa tuohon eteen ja pidä kantapäät siinä paikallaan ja käännä siitä polvet sivulle. Polvikulma noin 90 astetta sieltä ja sieltä vaan käännetään sivulta toiselle. Hyvä. Sitten tullaan nelinkonti hissukseen sieltä sinne matolle. Polvet ja kämmenet maassa. Lähdetään sieltä laittaa sitä rankaa liikkeelle ja otetaan sieltä se kissa-asento ensin, eli selkä notkistuu ja katse eteen, kädet on suorana ja paino tasaisesti siellä käsillä ja jaloilla. Ja sisäänhengityksellä tämä ja sitten uloshengityksellä katsetta alas ja selkä pyöristyy ylös. Sisäänhengitys, selkä notkistuu, katse eteen. Ja uloshengitys, katse alas, selkä pyöristyy. Sisäänhengitys, uloshengitys. Sisäänhengitys ja uloshengitys. Sisään. Pidetään hetki vielä täällä kissassa. Muutamat syvät hengitykset siellä. Ja sitten vielä selkä pyöreäksi, katse alas. Muutamat syvät hengitykset siellä. Hyvä. Palata vaan selkä sieltä neutraaliin asentoon ja nyt nostetaan sieltä hetkeksi polvet ilmaa lattiasta, leijuu pikkasen siihen lattia yläpuolelle ja lähdetään sieltä soutamaan tavallaan käsillä vuorotelle. Pistetään sieltä vähän selkälihaksetkin töihin. Hyvä tuki sieltä keskivartalolta ja vuorotelle käsillä. Vähän niin kuin soudetaan. Kierretään vähän rintaa auki siitä, kun nostetaan kättä tuonne kohti kylkeä ja polvet leijuu siinä ilmassa vähän lattia yläpuolella. Hyvä, laske vaan polvet alas ja polvia vähän leveämmälle ja lapsen asentoon. Otsa sinne lattialle, maahan ja kädet pitkälle. Kädet pitkälle sinne eteen ja otsa kiinni lattiaan. Hengittele syvään. Lähdetään täältä kävelyttää käsiä vasemmalle. Saadaan venytys tuonne oikeaan kylkeen. Eli pysytään lapsen asennossa, mutta taivutetaan sieltä yläkroppaa vähän vasemmalle sivulle. Hyvä, sieltä hitaasti kävelytetään kädet toiselle puolelle. Taivutus oikealle. Saadaan venytys nyt sinne vasempaan kylkeen sitten.
Hengitellään oikein syvään. Ja kävelytetään kädet takaisin sinne keskelle. Tullaan sieltä sisähengityksellä ylöspäin katsovaan koiraan. Kädet on suorana, olkapäät takana, rinta pikkasen auki, katse yläviistoon kohti taivasta tai kattoa. Sieltä ulos hengityksellä takaisin sinne lapsen asentoon. Sisähengitys, ylös katsova koira. Ulos hengitys, lapsen asento. Ja sisähengitys vielä. Yksi ylös katsova koira. Otetaan tästä kurkistukset olkapäiden yli ensin vaikka tuonne vasemmalle puolelle. Ja sitten oikealle. Ja takas keskelle. Hyvä. Ja sieltä nostetaan polvet ilmaa lantio kohti taivasta ja tullaan alas katsomaan koiraa. Otetaan sieltä koko kropan venytystä. Kädet aktiivisesti painaa poispäin lattiasta, pää käsien välissä. Askelletaan sieltä vuorojaloa ja koitetaan saada kantapäät sinne lattiaan kiinni. Hyvä. Nostetaan sieltä vasen jalka hetkeksi ilmaa lattian kanssa samaan tasoon. Tullaan sieltä ulos hengityksellä. Tehdään rutistus jalkakoukussa sinne rintaa kohti. Ulos hengityksellä takaisin sinne jalka kohti ylös takaviistoon. Kolmijalkainen koira-asento. Ja sieltä rutistetaan eteen ulos hengityksellä, sisähengityksellä takaisin ylös. Ulos hengityksellä rutistus. Ja sisähengityksellä sieltä astutaan vasen jalka eteen. Tullaan tänne korkeaseen polviasentoon. Otetaan sieltä vasen käsi tuohon vasemman polven tai etureiden päälle. Kevyesti työnnetään polvea tuonne vasemmalle. Saadaan sieltä vähän lonkkaa aukastua. Hyvä. Vasemmaan se polvi sieltä. Sitten nostetaan sieltä sisähengityksellä kädet ylös kohti taivasta. Siellä korkeassa polviasennossa nostetaan hetkeksi sieltä takajalan polvi ilmaan. Takajalan paino siellä päkiällä. Sieltä käännetään lantio auki. Kädet sivulle. Tullaan soturi kakkoseen. Katse on sinne vasemman käden, etumaisen käden suuntaan, kouksettu jalan suuntaan. Syvät hengitykset, sisähengitys ja uloshengityksellä taivutetaan tänne takimmaisen jalan puolelle. Sisähengitys. Palauta takaisin soturi kakkonen.
Ja uloshengityksellä taivutetaan tänne etummaisen koukistetun jalan puolelle. Hyvä. Sieltä oikea käsi myös alas lattialle. Laske takajalan polvi alas sinne korkeaseen polviasentoon. Ja sieltä uloshengityksellä astu vasen jalka taakse. Tullaan alas katsomaan koiraa. Hetken fiilistelyt siellä. Syviä hengityksiä. Sieltä nostetaan nyt oikea jalka lattian kanssa samassa tasossa ilmaa sieltä takaviistoon. Sieltä uloshengityksellä rupistetaan jalkakoukussa rintaa kohti. Sisähengitys. Vie jalka taakse, suorasti kädet. Uloshengityksellä rutistus. Sisähengitys. Kolmijalkainen koira. Uloshengitys. Rutistetaan sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Vielä viimeinen sisään. Ja sieltä uloshengityksellä astu oikea jalka eteen alas lattialle korkeaseen polviasentoon. Ja otetaan nyt sieltä oikea käsi tuohon oikean polven reiden päälle ja kevyesti työnnetään sieltä polvea tuonne oikealle sivulle. Avataan sieltä oikeata lonkkaa. Hyvä. Istukseen vapaalta. Sieltä sisähengityksellä ollaan edelleen korkeassa polviasennossa. Sisähengityksellä nostaa kädet ylös kohti taivasta. Nostetaan sieltä takajalan polvi ilmaa. Ja sieltä kääntää lantio auki, tuoda kädet sivulle. Tullaan toturi kakkoseen toiselle puolelle, etummainen jalka koukussa, takajalka suorana, noin 45 kehoon tähän, katse sinne koukistetun jalan oikean käden suuntaan. Sisähengitys ja uloshengityksellä taivutetaan takimmaisen jalan puolelle. Sisähengitys, palauta ja uloshengitys, taivutus sinne koukistetun jalan puolelle. Hyvä, laske sieltä vasen käsi lattialle. Laske oikein vasemman jalan polvi alas myös ja sieltä asutaan oikein taakse alas katsomaan koiraa. Hetken fiilistelyt siellä, syvät hengitykset. Ja sieltä hissukseen ristiaskellen askelluksella kävellään tänne maton etuosaan. Täys eteen taivutus. Ja sisähengityksellä tullaan hissukseen ylös. Kädet kohti taivasta. Ja uloshengityksellä tuodaan ne yhdessä rinnan tasolle tuohon alas. Voidaan tässä välissä pikkasen vettä.
Yes, hyvä. Toivottavasti kaikki on edelleen mukana. Jatketaan sieltä sitten vielä. Mennään muutama kierros noita aurinkotervehdyksiä vielä. Lähdetään sieltä. Seistään maton etuosassa. Sisähengityksellä nostetaan kädet ylös kohti taivasta. Venytä itseäsi pitkäksi. Ja uloshengityksellä täyteen eteen taivutukseen. Sisähengitys. Puoli eteen taivutus oikeasti sieltä selkä. Kädet tuossa joko reisien päällä tai tuolla sivulla osoittain takaviistoon. Ja sieltä uloshengityksellä hypäten tai astuen etunojan kautta hitaasti lasketaan itsemme tänne alas lattian tasoon. Sisähengityksellä suorista kädet, ylös katsova koira. Ja uloshengityksellä alas katsova koira. Sisähengitys astuttaa hyppää maton etuosaan puoli eteen taivutukseen. Ja uloshengityksellä vapaata kädet alas, täysi eteen taivutus. Ja sisähengityksellä nostaa hitaasti ylös, kädet kohti taivasta. Uloshengityksellä tuodaan ne yhdessä alas. Hyvä. Ja sieltä lähdetään uudestaan. Sisähengitys, kädet ylös. Uloshengityksellä koukista polvet. Tullaan tuoliasentoon. Polvet ja varpaat samassa linjassa. Pääsellä käsien välissä, selkä suorana. Sisähengitä ja uloshengityksellä täyteen eteen taivutukseen. Polvet voi olla lähes suorana tai pikkasen koukussa. Saadaan hyvä venytys sinne koko takaketjulle. Sieltä sisähengitys, puoli eteen taivutus, suorista selkä sieltä. Katse kohti lattiaa. Ja sieltä uloshengityksellä astutaan tai hypätään etunojan kautta. Hitaasti lasketaan itsemme alas lattialle. Sisähengitys. Suorista kädet. Ylös katsova koira. Ja uloshengityksellä alaspäin katsomaan koiraan. Sieltä sisähengitys otetaan oikea jalka. Astutaan se eteen. Nostetaan kädet ylös. Tullaan soturi ykköseen. Etumainen jalka koukussa. Takajalka noin 45 astetta kehoon nähen. Koitetaan pitää se koko jalka siellä lattialla. Kädet ylös, pää siellä käsien välissä. Ja uloshengityksellä lasketaan kädet alas, astutaan oikein taakse etunojen kautta alas lattialle. Sisähengitys, ylöspäin katsova koira. Ja uloshengitys, alas katsova koira. Sisähengitys ottaa vasen jalka, astutaan eteen, tullaan ylös soturi ykköseen toiselle puolelle. Ja sieltä uloshengityksellä lasket kädet alas, astu vasen taakse etunojan kautta alas lattialle. Sisähengitys,
ylös katsova koira ja ulos hengitys, alas katsova koira. Sieltä sisähengityksellä astutaan tai hypätään sinne maton etuosaan suoraan puoli eteen taivutukseen. Ja ulos hengityksellä täysi eteen taivutus. Sisähengityksellä noustaan ylös, tullaan tuoliin. Sieltä suorista polvet, kädet ylös kohti taivasta. Ja ulos hengityksellä tullaan vielä sinne tuoliasentoon. Tuodaan kädet yhdessä tuohon alas. Kierretään sieltä vasemmalle. Tuodaan oikea kyynärpää siihen vasemman polven päälle. Ollaan tuolissa, mutta kierretään sieltä ylävartalosta vasemmalle. Hyvä. Happata kädet. Kädet ylös. Sisähengitys. Sitten tuolissa. Ja kierrä sieltä oikealle uloshengityksellä. Ja vapaata kädet. Sisähengitys. Kädet ylös. Suorista polvet. Kädet osoittaa sinne kohti kattoa tai taivasta. Venytä itseäsi pitkäksi. Ja uloshengityksellä tuodaan kädet yhdessä rinnan tasolle alas. Yes. Voidaan tulla istumaan vaikka risti-istuntoon tai voit mennä makuulle vaikka lattialle. Itselle johonkin mieluisaa asentoa ja tämä on vielä ihan pieni hetki. Rentoudutaan siellä, suljetaan silmät pienessä hetkeksi ja annetaan hengitykset vähän tasaantua ja fiilistellään kehon tuntemuksia näin harjoituksen jälkeen. Nostetaan siellä sisähengityksellä kädet sivukautta ylös kohti taivasta ja uloshengityksellä tuodaan ne yhdessä alas. Avataan silmät ja minä kiitän teitä kaikkia osallistumisesta ja toivotan kaikille oikein mukavaa päivää ja toivottavasti lähtee kaikilla tästä päivän mukavasti liikkeelle ja käyntiin. Yes. Kiitos oikein paljon.